Tervetuloa tutustumaan ELY-keskuksen sähköiseen asiointipalveluun. Palvelun käyttöä koskevat ohjevideot on jaettu useampaan osaan. Tässä 8. ja viimeisessä videossa saat tietoa liikenteenohjauskuvista, yhteystiedoista sekä hakemuksen liitteistä. Tällä välilehdellä voit lisätä yhden tai useamman liikenteen ohjausmallikuvan. Mikäli valmiit mallikuvat eivät ole sopivia, voit lisätä omia mallikuviasi. Sinun ei ole tarpeen lisätä liikenteen ohjauskuvia esimerkiksi seuraavissa tapauksissa. Kaapeleiden, johtojen tai putkien asennustyö on jo tehty esimerkiksi tien parantamishankkeen yhteydessä. Mainitse silloin hakemuksessa, esimerkiksi reitin lisätiedoissa, tiehankkeen nimi ja sen yhteyshenkilö. Kyseessä on yhteiskaivuuhanke, jossa toinen osapuoli on hakenut lupaa aiemmin tai saanut jo sijoitusluvan. Mainitse silloin toisen osapuolen saaman lupapäätöksen numero tai toisen osapuolen nimi, jos lupaa ei ole vielä saatu. Tiealue on leveä ja työ tehdään tiealueen rajan tuntumassa, eikä työ vaikuta maantien liikenteeseen. Valitse näissä tapauksissa kohta liikenteen ohjaussuunnitelmaa ei tarvita. Valmiit liikenteen ohjausmallikuvat on jaoteltu työn luonteen mukaisesti 7 eri luokkaan. Näet kaikki valmiit liikenteenohjauskuvat valitsemalla Näytä vaihtoehdot kunkin otsikon alapuolelta kohdasta 1. Mikäli haluat katsoa kuvia, paina haluamasi mallikuvan tietojen kohdalta ympyröityä kohtaa, niin palvelu aukaisee kuvan. Valitse sen jälkeen kaikki tarpeelliset mallikuvat eri otsikoiden alta. Kun olet valinnut kaikki tarpeelliset mallikuvat tai lisännyt omia mallikuviasi, pääset seuraavalle välilehdelle valitsemalla Jatka kohdassa 1. Lisää luvan saajan yhteyshenkilö kohtaan kaapelin, johdon tai putken omistavan yrityksen yhteyshenkilön tiedot. Täytä vähintään kaikki tähdellä merkityt kentät. Tähän kohtaan tulee siis aina lisätä nimenomaan kaapelin, johdon tai putken omistavan yrityksen yhteyshenkilön tiedot, koska kaapelin, johdon tai putken omistaja on luvansaajana vastuussa luvassa mainituista asioista ja hänen yhteystietonsa pitää olla mainittu lupapäätöksessä. Tähän kohtaan ei koskaan lisätä kaapelireitin suunnittelijan, urakoitsijan tai muun alihankkijan yhteystietoja. Voit valita kohdan sama kuin hakija vain siinä tapauksessa, että olet kaapelin, johdon tai putken omistavan yrityksen vastuuhenkilö tai olet yksityishenkilö, joka omistaa kaapelin, johdon tai putken. Anna tässä kohdassa laskutustiedot. Mikäli annat tässä kohdassa yrityksen laskutustiedot, vaihda valinnaksi yritys kohdassa 1. Anna myös verkkolaskutusosoite ja välittäjätunnus kohdassa 2, mikäli laskutus hoidetaan sähköisesti. Mikäli olet luvan maksajana sama yksityishenkilö, joka on kirjautunut palveluun hakemaan lupaa, voit valita kohdan sama kuin hakija. Anna tässä kohdassa kaapeli, johto tai putkireitin suunnittelijan tiedot. Mikäli olet suunnitellut kaapeli, johto tai putkireitin samana henkilönä,
jona olet kirjautunut palveluun hakemaan lupaa, voit valita kohdan sama kuin hakija. Lisää myös yrityksesi nimi tähän kohtaan. Anna tässä kohdassa työn suorittamisesta vastaavan henkilön tiedot. Mikäli et vielä hakemusta lähettäessäsi tiedä työn suorittamisesta vastaavan henkilön yhteystietoja, voit valita kohdan Ilmoitetaan myöhemmin. Työn suorittamisesta vastaavan henkilön yhteystiedot tulee ilmoittaa lupapäätöksessä mainituille ELY-keskuksen yhteyshenkilöille vähintään 2 arkipäivää ennen työn aloittamista. Tällä välilehdellä voit antaa hakemusta koskevat liitteet, mikäli et ole niitä antanut aiemmilla välilehdillä. Kohdassa 1 voit antaa vapaamuotoisia liitteitä, kuten esimerkiksi valokuvia kaapeleiden sijoittamisesta siltojen, putkisiltojen ja rumpujen kohdilta. Valokuvia kivisistä osuuksista ja suurten kivien kierrosta. Maakerroksen paksuuden mittaustulokset sekä muita mahdollisia liitteitä. Kohdassa 2 näet palvelun automaattisesti muodostamat liitteet, jotka on muodostettu antamiesi tietojen ja valintojesi perusteella. Seuraavana näet kaikki ne pakolliset liitteet, jotka sinun on lisättävä hakemukseen, mikäli et ole niitä aiemmilla välilehdillä vielä lisännyt. Kohdassa 1 lisää 1 tiedosto, joka sisältää työkohteen lähestymis- ja työkartat. Kohdassa 2 lisää 1 tiedosto, joka sisältää alueelliselta ELY-keskukselta saamasi pohjaveden suojausta koskevan lausunnon ja sen mahdolliset liitteet, mikäli reitillä on pohjaveden suojauksia. Kohdassa 3 lisää 1 tiedosto, joka sisältää kaikkien siltojen siltakiinnityssuunnitelmat ja alueellisen ELY-keskuksen silta-asiantuntijan lausunnon ja sen mahdolliset liitteet, mikäli reitillä on siltoja, joihin kaapelit, johdot tai putket on tarkoitus kiinnittää. Kohdassa 4 lisää 1 tiedosto, joka sisältää alueelliselta ELY-keskukselta saamasi tulevaa tiehanketta koskevan lausunnon ja sen mahdolliset liitteet, mikäli reitillä on tulevia tiehankkeita. Kohdassa 1 voit antaa vielä yhden tai useamman sähköpostiosoitteen, joihin haluat ELY-keskuksen toimittavan lupapäätöksen. Mikäli olet antanut kaikki pakolliset tiedot ja liitteet, voit lähettää hakemuksen ELY-keskukselle kohdasta 2 Lähetä hakemus. Mikäli et ole antanut kaikkia pakollisia tietoja tai liitteitä, Lähetä hakemus -valintapainike ei ole valittavissa. Silloin näet painikkeen oikealla puolella joko toisen tai molemmat yllä näkyvistä huomautuksista. Tässä tapauksessa 1 tai useampi pakollinen liite puuttuu, lisäksi et ole täyttänyt kaikkia pakollisia tietoja. Kohdasta 3 voit poistaa hakemuksen kokonaan sähköisestä palvelusta valitsemalla Poista luonnos.